No niin, kuvataanpa pätkää tästä sekasikiön rotaaksi moottorikassauksesta. Eli tämähän on semmonen sekasikiö, että siinä on SDI-mallin lohkot, HO-mallin kampiakseli, johon on laitettu SDI nuo päätylaakerit, että ne passaa tuonne lohkoihin, ja sitten tulee tuo 700 yläkerta siihen. Mutta joo, tässäpä meillä olisi kaikki mitä suurin piirtein tarvii, niin jotakin O-rengasrasvaa, hyvää silikoonia noiden lohkojen väliin. Sitten tietenkin uudet stefat kannattaa ottaa alkuperäiset, vaikka ne onkin kalliit. Oliko nämäkin 20 vai 25 euroa kappale nämä, mutta alkuperäinen on alkuperäinen, näiden kanssa ei ole ollut kyllä ongelmia. Kierrelukitetta. Sitten tuossa ruutossa mulla on 2-tahtiöljyä, kampura päätylaakereihin rasvaa, ja ne on kans nätti laittaa tämmöisellä lääkeruiskulla. Ja siinä kannattaa putsata nämä lohkot hyväksi, niin mukavampi kassalla. Mä käytin kaikki moottoriosat tuolla ultraäänipesurissa ja näin, niin on mukava sitten alkaa kassaa. Ja nuo vanhat silikoonit ja kaikki tuommoiset lähtee tosi nätisti tämmöisellä, onko tämä nyt sitten teflonia vai nailonia vai mitä tämä on tuo harja, niin sillä puhtaaksi ja siitä lähtien kassaileen. Tämä on tosiaan jo tähän vesipumppuun uudet O-renkaat laittanut tuohon varteen. Tämähän on hyvin simppeli. Tämä pukataan täältä sisään ja se tulee sitten 2 pultilla tuosta kiinni ja näin. Eli tähän me tarvitaan sitä jarrukumirasvaa tai O-rengasrasvaa, eli näihin kannattaa laittaa, kun ne pukkaa tuonne kiinni. Ja sitten sitä 2-tahtiöljyä, tämähän muutenkin voitelee itsensä tuolla 2-tahtiöljyllä, mutta tuonne laakeriin nyt asentaessa laittaa sitä, samoin tuolle laakerille, niin ei ne pyöri sitten heti ihan kuivana, kun mullakin tuo laakeri kävi siellä pesuussa asti, niin mä oon nyt se hyväksi kuten putsannut, että siellä ei pitäisi mitään paskaa olla enää, eikä pesuaineita eikä muuta. Mutta joo, minäpä vähän sen kassan tää eteenpäin, niin katsotaanpa sitten. No niin, sinne olisi vesipumpuakseli löytänyt paikkansa ja hyvin pyörii. Eikä siinä joo, se oli 2 pulttia tuonne ja ihan käsiin vettiin sopivaan kirreet, ja on joku 5 millin pultit, ne hirveän lujaa tarvitse laittaakaan ja näin poispäin. Kampiakseli päätylaakerit on rasvattu. Semmonen vinkki viitonen, että tätä rasvaa, mikä menee tuonne päätylaakerille, niin kannattaa hakea laakeriliikkeestä. Voi sanoa, että on huimasti halvempaa kuin tuo BRP jälleenmyyjillä oleva rasva, että koska tuo on ollut BRP jälleenmyyjillä 50 euroa ja jotain euroja tai senttejä päälle, ja sitten laakerikaupassa joko 30 tuo 50 gramman tuubi, niin jos haluat säästää vähän rahaa ja sulla on laakeriliike lähellä, niin käy mieluummin sieltä hakkeen, niin ei anneta merkkiliikkeen ryövätä ylimääräisiä rahoja tuommoista rasvatuupistakin. Niin. Mutta joo, mä voisin ottaa tämä kamera saada johonkin
kiinni, niin puhutaan tuo kampiakseli paikalleen. No joo. Katsotaanpa tuleeko tästä yhtään mitään. Elikkä tässä on tämä Magnetopole Stefa. Tämä pitää hukata tänne ensin ennen kuin puhutaan tuo kampiakseli paikalleen. Mä nyt pistin lankut tuonne ylemmän lohkon alle ja sen nurin päin tuohon, niin toivotaan, että nuo kiertokanget mahtuisi uppoamaan tuon, ettei ota tuohon pöytään kiinni, mutta kokeillaanpa siitä lähtien liikenteeseen. Näissä tosiaan nämä tapit näissä laakereissa, niin ne pitää olla oikeassa kohtaa. Ja nyt tietenkin on ihan päin persettä ne tapit täällä. Täytyy pyöräyttää oikeaan asentoon. No on aina vähän tämmönen kikkailu, mutta kyllä perheelle saapi kun laittaa. Ja täällä on näitä Stefat pitää katsoa, että ne menee tuonne oikeaan urraan. Ja kyllä äkkiseltään näyttäisi, että se on ainakin hyvin lähelle sinne menossa paikallensa. Noin. Sepä ois siinä, niin minäpä näytän nyt nuo tapit, että miten ne kuulus tuolla ollaan. No niin, siitäpä se nyt näkee. Eli tuossa on tuommoinen kolo noille lukitustappeille, mitkä on noissa laakereissa kaikissa, niin ne ei pääse tuolla pyörimään tuo ulkokehä. Ja tässähän STI on vielä. Tässä on tämmönen rinkula, mikä pitää mennä urraansa. Tuossa on. Sitten näitte keskistefojen kanssa kannattaa olla varovainen. Mä oon kerran mennyt ainakin yhdet tämmöiset hajottaa sillä, kun ne meni sillä kierroon tuonne ja painasin, niin nehän meni paskaksi sitten. Niin niillekin on urat tuolla, mihin ne kuuluupi mennä. Ja tämä pääty Stefa tänne vauhtipyörän puolelle, niin se pitää tässä vaiheessa muistaa laittaa paikalle. Ja tosiaan ei kai siinä tähän väliin kannattaa kokeilla, että tai oikeastaan kun tuon lohkon laittaa paikalle, niin sitten että tuo vesipumpun nämä hampaat osuu kohilleen tuo kampiakselin kanssa, niin ei niitäkään sitten hajota. Mutta joo, ei kai siinä auta kun liimat väliin ja lohkot paikalleen. Näihin tosiaan kannattaa muistaa sitten laittaa erityisesti silikoonia nämä vesikanavan ympärillä olevat urat täyteen. Nämä toimii vähän niin kuin O-renkaana tuossa välissä. Ei mene sitten veet tänne kampikammioon. Joo, ei kai siinä minä viskaan tuohon liiman ja pärräytän ne yhteen. Niin katsotaanpa sitten mikä on tilanne. No joo, sitten tuli pammaatettua lohkot yhteen, mä en sitä kuvannut, mä vetelin vielä käsillä ne kiinni ihan isolla räikällä. Ja toki nuo pienemmät poltit mitä tuollakin on, niin ne nyt pikkuräikällä
sellainen sopivaa kirreitä. En oo ite näitä vejelyn momenttiin mitenkään, että kyllä siihen käsituntumalla saa ihan hyvin kiinni ne. Mutta. Joo, laitetaanpa vielä tuo päätystefaa tuohon paikalle. Mä en tiedä yhtään kuinka se näkyy sieltä, mutta yhdistään tuosta Stefaa pinnalta no enimmät rasvat pois on, niin ei jää sinne. En tiedä, ei varmaan tykkää hirveän hyvää tuommoista kestovaselinista tämä Stefaa tai mistä sitä tietää vaikka tykkäisikin. Tämä tosiaan sievästi tuosta pööräyttää, se lupsahtaa sinne ja painellaan se paikalle, jos se sinne haluaisi kohtuilla mennä. No joo, kyllähän se sinne nätisti meni, kun otti järeen kätteen ja vähän liukastetta, niin siinä sai ihan nätisti painettua tuolla. Se ei tosiaan mene kun puoliväliin tuonne, siinä on tuommoinen pykälä, niin sitä vasten. Se ei ihan pohjaan asti kuulukaan mennä. Mutta joo, siihen vaan tämähän se pitää sitten paikallaan tuolla, niin tämä levy, niin tämä nykästää nyt tähän paikalle ja se on tuo Stefa-homma. Sitä myöten se jospa tästä videohommasta olisi jollekin jotain hyötyä. Tämähän ei mitään tähtitiedettä ole tämmöstä moottoria rakentaa, mutta varmaan ensikertalaisille voi olla kynnys alkaa tekemään tämmöstä hommaa. Olen niitä muutaman rakennellut. Ihan nättiä hommaa. Joo, noita ei kestä tuolla vetästä kiinni, niin menee ihan pyöriäksi. Jos näitäkin on joko torksikannalla tai sitten tällä 6-kulmakannalla näitä pultteja. Mulla olisi tuolla jossakin ollut ne torksikannalla olevat pulttikki tähän, kun nämä on vähän tämmösiä muljuja. En tiedä kuuluisiko nämä olla lukitteen kanssa kiinni, kun nämä on aika ilkeässä näitä irtoa ja menee kytkimeen väliin nämä pultit. Mutta joo, sepä olisi siinä kasassa ja nätisti pyörii. Päästään sitten. Alkaa kellokin olla jo kyllä niin myöhä, että mä oon isommin tähän enää mitään, kun töitten jälkeen tähän tullut tätä värkkäämään. Mutta kyllä sitä nyt samaa syssyy sitten tuo vesipumppukin kassaan, kun se kerta tuossa hollilla on, niin muuta kuin siitä vaan pyöritellään pyöräpaikalle ja koppaa päälle. Saapa nähdä miten tämmönen tekniikka pelittää. Ja tehdään vielä tämmöstä tekniikkaa missään kelekassa ollutkaan, mutta katsotaan, eiköhän siitäkin jonkinnäköinen testivideo saada. Mulla jo tuossa uusi telaakin on siihen, siitä oli aikaisemmin puhetta, että tulee isommalla räpylällä oleva matto. Sais vähän pitoa ja enäämpi tuohon vehkeeseen.
mukavampi päästä puuterilla. Puuterilla menemään, kun ei lyö koko aika tyhjiä. Jollakin opilla pitäisi toki siinä nyt kytkinkin on säädetty sillä lailla, että se aika korkealta vettää tuo kelekka ja raikka, mutta vois vähän se alavääntöä koittaa siihen jollakin saa alemmillakin kierroksilla, niin ei menisi pensaakaan niin helvetisti, kun ei tarvitse koko aika kaasupohjassa vettä. Ja nyt on tuo tehoalue on aika lailla puolikaasulta täyskaasulle ollut, että aika lailla saa laulattaa, että saa ne kaikki voima-alueen tai niinku tehoalueen voimat sieltä otettu. Mä en tiedä miten se nyt järkevästi selittäisi, mutta tietäjät tietää, että tuossa olisi potentiaalia vettä alemmalla kierrosalueella, että Joo. Ekkat siinä. Se on nyt aika lailla alakerta sähteen vaille nipuusa. Pitää vielä vähän yläkertaa katsella tuossa. Pyttyjä ne ei oo mikään parraat, mutta jospa ne vielä tähän. Tämä on minun varamoottori, tuolla on tuo CT70, niin se tulee takaisin heti voimaan siihen jostakin kampiakseli. Raskisi ostaa. Mutta joo, jatketaanpa tuossa toisena päivänä niin tuo yläkerran kassauksella ja pannaan nuo sähköt kiinni. No joo. Minäpä tuohon tuo yläkerran kassailinkin jo paikalle. Siinäpä ei mitään ihmeempiä oo mitä tarvis kuvata. Niitä videoita löytyy jo valmiiksi sen verran paljon, että eikä tuommoisen osaa kukaan vaan kasata, joka vähänkään näistä ymmärtää. Mutta tämä tuorevoitelun poistosysteemi, tästähän jää se kokonaan pois, ajetaan seospensalla. Eli tuohon tulee alun perin ne tuorevoitelu pumpulta ne letkut, joka tulisi tähän. Sitä pumppua ei enää tuu. Ja nämä on veetty tuolla letkulla toisiinsa yhteen. Samanlain kuin on tuossa RSA-alakerrassa ja sitten tuollahan on ne vesipumpun laakerit. Niitä pitäisi saada voideltua jollakin ja sinne öljyy. Niin tuossa mulla on tommonen jarrunessäiliöstä modattu säiliö, joka tulee tuonne kelekkaisen alkuperäissäiliön tilalle ja tämähän pitää saada ilmattua. Eli ei kestä laittaa suoraan vaan kelekkaan kiinni ja öljyt säiliöön. Se ei muuten se tilaa pääse keskeltä täyttymään. Eli nyt on tuosta se pumppu irti. Ja tuossa on sen tilalle laippa. Samalla niin kuin tuossa RS:ssä on. Ja siihen tiiviste ja pultit, niin lähdetään tuolta valuttamaan öljyä niin kauan, että se tuolta kolosta alkaa tulemaan ja sitten kun se on tullut kaikki ilma pois, niin ei muuta kuin laippa päälle, niin se on se homma sillä selvä.
Katsotaanpa kun se homma on saatu tehtyä. No niin, sinne on öljyt saatu sisälle ja laippakin on kiinni. Yksi semmonen ihan varteen otettava asia, jonka voisi tässä vielä näyttää, kun tämä on vähän tämmönen tutoriaalivideo näköjään, niin nuo staattori kiinnityspultit, niin ne menee läpi asti tuonne kampikammioon, niin noihin kiinnityspultteihin niin laittaa, itse olen laittanut vaan pehmeämpää kierrelukitetta, että se tiivistää sen ei pääse repimään ilmoja tuolta. Voi toki laittaa massaakin, mutta itse olen laittanut kierrelukitetta. Sehän alkaisi olla aika hyvällä mallilla. Varmaan voitaisiin seuraavana sitten katsoa, kunhan se on kokonaan valmis tämä moottori. No niin, siinäpä se olisi koko kone kasas. Pakoaukon säätimiä ei pysty vielä laittamaan paikalleen, kun ei ole tiivisteitä tuohon pyttyjen ja pakoaukon säätimien väliin, mutta ne on tilauksessa merkkiliikkeestä sai pelkät nuo tiivisteet. Muutenhan tähän passaa perus 600 se HO tiivisteet, mutta nuo ei passaa. Niin ne joutuupi vielä siihen ootteleen. Ei kai siinä. Minä laittelen moottorin takaisin kelekkaan kiinni, niin katsellaanpa sitten jossakin videossa. Sitä on turha alkaa kuvaan, kun sen tuonne nujuaa paikalleen. Siitä ei tuu muuta kuin kirosanoja ja paha mieli, kun sitä tekeepi, mutta katsotaanpa sitten seuraavassa videossa, mitä keksitään. Se on moro.